Se oli upea auto ajaa ja turvallinen tunne, mutta kyllä se silti ei se itsellään mene se nelivetoautokaan. Kilpailun kovuus silloin oli aivan toista luokkaa. Sitten kun sulla oikein oli fiilis päällä ja Jyväskylät kun vedettiin ja Uus-Seelanti ja miksi Sanremo ja näitä kaikki loppuvuoden kisoja, kun me saatiin ennen ajattavuutta, niin olihan se suoraan sanoen tuommoinen pieni horkupaikkoja. Tää on isojen poikien hommaa näillä autoilla ajonäköjä. Kyllä nämä menee ne autot. Oli se jännä aikaa. Siinä oli ehkä isoin ongelma oli se, että se B-ryhmän auto tuli hirveästi ajovirheitä loppujen lopuksi. Niitä ei vaan huomannut sit siinä kokonaisuudessa, kun se oli niin voimakas se auto. Tulos oli aina kohtuullisen hyvä, mutta jarrutukset, kiiritykset oli hirveän paljon vaikeampia kuin nämä A-ryhmäläiset. Jos vertaa nykyajan autoihin, niin ne oli tosi kilpa-auto. Vaikka silloin autot oli lasikuitua, niin kyllä ne todellisuudessa oli täyttä rautaa. Ne oli aivan mahtavia ajaa. Mä en ole koskaan ajanut oikein tämmöisellä superautolla kilpaa, mutta olen kokeillut sitä ja se oli aivan uskomattoman hyvä aja. Tervetuloa kanssamme muistelemaan ralliautoilun B-ryhmän aikakautta, joka on taakse jäänyttä elämää, mutta siitä varmaan löytyy upeita muistoja meille kaikille. Kun aloitin minillä ajaa, niin se oli 1000-kuutioinen Cooperi vuonna 1962 ja silloin varmaan hevosvoimat pyöri jossain vajaan 100 hevosvoiman paikkeilla. Mutta sitten viimeisenä vuonna 1968, kun minillä ajettiin, niin ehkä tehot oli jossain 130 hevosvoiman luokkaa. Siitä eteenpäin sitten British Leyland, joka minitallia veti, niin vetäytyi pois kilpailutoiminnasta. Niin siirryin parin koekilpailun jälkeen, ajoin Lancialla pari kilpailua ja siirryin sitten Fordin talliin ja ajoin jo kyllä 68 erraaseen Suttonin tiimin Twincamin eskorttia ja silloin Twincamissa oli vajaa 160 hevosvoimaa. Ja siitä kehittyi sitten hyvin tiivissä tahdissa eskorttiin, tuli isompaa konetta, siitä tuli 1806 Twincam ja sitten tuli PDA ja siinä olikin oma vaikeutensa. Esimerkiksi erraaseen rallia johdin joka vuosi ja vetoakseli katkeamisia ja tämmöisiä tuli, koska tehoa tuli koko ajan lisää ja tämä tekniikka ei pysynyt mukana. Ja sitten kun eskortti saatiin vaihlaatikolta ja perältään kestäväksi, niin sillähän päästiin kilpailemaan aina tänne B-ryhmään asti, että hyvin pitkän kauden esimerkiksi eskortilla ajoin vuodesta 1969, niin muistaakseni 7-5 ajoin tehtaan eskortilla ja viimeisen kisan eskortilla ajoin 84 tuon Arctic Rallyn. B-ryhmän aikakausi alkoi vuodesta 1982, jolloin FISAn liite J, joka sisältää teknisen säännöstön, muuttui. Silloiset numeroryhmät 1, 2, 3, 4 ja 5 muuttuivat kirjainryhmiksi N, A, B ja C. Ja tämä toi sitten mukanaan muun muassa tämän uuden B-ryhmän rallikaluston.
No silloinhan mä olin Datsunin ja jälkeenpäin sitten Nissanin tallissa ja ajettiin nelosryhmän autoa. Siihen aikaan se muuttui B-ryhmän autoksi, mutta käytännössä katsoen auto pysyi samana, että se vaan tuli B-ryhmäläiseksi. Siinä alkuvaiheessa näitä nelosryhmään kuuluneita autoja siirrettiin väliaikaisilla luokituksilla ryhmään B. Porsche oli ensimmäinen varsinainen B-ryhmän auto ja voidaan pitää ensimmäisenä evoluutiotyyppinä jo sitä Lancia Rally 037 mallia, jolla muun muassa Markku Aleen ajoi Jyväskylän suurajoissa vuonna 1982. No sehän oli meille, mun mielestä se oli yksi parhaita autoja, mitä mä oon elämässäni ajanut, ja sillähän mä ajoin myös Korsikalle 2 voittoa, jota mä en ikinä voinut lähteä edes kuvittelemaan, mä voisin voittaa Korsikaa, tai yleensä suomalainen voisi voittaa sitä. Jyväskylään mä en koskaan päässyt sillä kuittaamaan, mutta se, että mä johdin silloin viimeinen vuosi, kun mä ajettiin 3-7 ekan yön jälkeen, ja johdin joka kerta, kun ajettiin 3-7 ekan yön jälkeen, koska ajettiin pimeällä, ja mä tunsin tietä aika hyvin, ja mun mielestä se oli sillä hetkellä yksi maailman parhaita autoja ajaa ja hyppää, ja se on ollut mulle sellainen oikein herkutteluauto. Uskoitko siihen aikaan, kun nelivetoautot ensimmäisen kerran rallipoluille Audin muodossa tulivat, uskoitko nelivetoisen? No ehkä sitä nyt heti ei uskonut, mutta kyllä se usko vahvistui siitä, kun rupesi näkeen tuloksia, miten nelivetoautot meni. Ja kaikista parhaiten mä sen henkilökohtaisesti koin Monte Carlossa 84 vuonna. Mä olin Nissanilla silloin liikkeellä ja takaa tuli Hannu neliveto Audilla ja se oli muutama kilometri pätkän lähdön jälkeen, varsinkin jos oli ylämaata, niin Audi pölähti ohi. Niin kyllä mä silloin ajattelin, että ei mitään virkaa enää nämä 2 pyörävetosilla. Minkälainen oli käsitellä esimerkiksi B-ryhmän Audi Quattro? No olihan se näitä nykyään autoja paljon helpompi, kun siellä oli tehoreservi aina mitä käyttää. Että kun nämä nykyään A-ryhmän autot, niin eihän näissä tehoja sillä tavalla ole. Meidän kun oltiin hakemassa sitä autoa Ingolstadtista, niin mä joutuin elämäni ensimmäisen kerran tämmöiseen autoon sen työjohtajan kyytiin. Ja täytyy sanoa, että se oli kyllä kaikki hirvein kyyti, kun ei tiennyt miten ukko ajaa ja koska ollut tämmöisessä autossa ollut, niin se oli kyllä ensin tosi hirveä touhu, mutta sitten kun pääsi itse ajamaan tähän, niin sittenhän se oli tosi hienoa touhua. Mä luulen, että ensimmäinen todellinen B-ryhmäläinen oli Lancia Rally. Niin 84 Henkka Toivosen kanssa niin tuolla Portugalissa. No Portugalin rallista aika huimat muistikuvat, että mä ajettiin 5 ensimmäiselle pätkälle pohjat ja 6 me romutettiin se B-ryhmän auto aika huolellisesti. Niin huima ensikokemus, mutta sekin osoitti, että kuinka vahva se on se ohjaamo loppujen lopuksi. Porsche ei ollut niin hirveän tehokas. Siinä oli mahtava hieno ääni, se tuntui huimalta, mutta ei se koskaan ollut mikään hirveän tehokas auto. Se oli tehty enemmänkin asfalttiralleihin, jos kunnolla niihinkään. Sehän on sellainen urheiluauto, joka on tarkoitettu normaali liikenteeseen. Ei se ole kilpa-autoksi varsinaisesti mun mielestä tehty koskaan. Se oli jännä kokemus. Siinä oli tiettyä tyyliä ajaa Porschella, mutta en mä niinku kokenut sitä kunnon kilpa-autoksi koskaan. Aina kun päästiin hiekkakisaan, niin aina se tuppasi hajoamaan. Kyllä se oli mahdollista voittaa. Mä en usko, että se niinkään johtui siitä Porschesta, vaan mä luulen, että se enemmänkin johtui siitä kuljettajasta. Ja Henkka Toivonen oli valtavan nopea kuljettaja asfaltilla ja hiekallakin, mutta erityisesti asfaltilla. Ja
kyllä mä niin kuin enemmän ne lasken aina Henkan ansioksi kuin Porschen ansioksi. Et kyllä Henkka varmaan olisi voittanut jollain toisellakin autolla niitä. Ajettiinhan me sitten, jos vielä näistä B-ryhmän aikojen niin kuin huimista autoista puhutaan, näettiinhän me pari kilpailua, niin ja oikeastaan se voi olla, että se oli ensimmäisiä kilpailujakin, niin me ajettiin Ferrarilla muutama italialainen kisa. Ja jos tyylistä puhutaan, niin siinä on sitten vielä pykälä lisää päälle tähän Porscheen. Et siellä istuttiin käytännössä kojelaudan alla ja jos Porsche oli huonosti sopiva ralleihin, niin Ferrari oli vielä huonommin, mutta tyyli oli mahtava. Et se oli sellainen auto, missä niin kun ainoa hiekkatieominaisuus oli, että se kiihtyi hirvittävästi, mutta se ei kääntynyt eikä pysähtynyt ollenkaan. Meillä on 3,5 hevosvoimaa ja erikoista tässä autossa on se, että nelivedon lisäksi moottori on takana tai akseleiden välissä keskimoottoriauto ja se, että neliveto ei jakaudu tasaisesti, vaan takapyöri menee enemmän vetoa kuin eteen. Ja sillä saa aika tasapainoiset ajo-ominaisuudet. Kyllähän se mielessä oli heti, että tommonen olisi kiva saada alle ja kyllähän se lähti sitten ensimmäinen kontakti oli jo keväällä Akropolis-rallin aikoihin Totin kanssa ja sitten 24 Jyväskylän rallin jälkeen Tot otti yhteyttä ja tarjosi sopimusta 25 vuodelle ja kyllä mä olin silloin aika valmis muuttamaan tiimiä, kun mä tiesin, ja niin kuin oli nähty jo silloin, että Peugeot oli voittaja-auto. No ensimmäiset metrithän mä olin tietysti Arin kyydissä ja hän näytti, miten sitä autoa ajetaan ja silloin mä kysyin Arilta, että voiko tällä autolla mennä tietä pitkin yhtään, että kun Ari tietysti vähän esitti ja mentiin ojan pohjalta ojan pohjalle ja silloinhan mä sain itse ensimmäistä kertaa kokeilla ja se tuntui silloin hirveän helpolta, mutta ei se kumminkaan niin helppo sit ollut, kun piti sitä viimeistä sekuntia per kilometri lähteä niin kuin kiristään pois sieltä. Monaco oli ensimmäinen kilpailu, mihin lähdettiin ja tietysti mä elättelin toiveet, että tässä voitellaan kaikki. Ja Monacon harjoittelu muista hyvin oli hirveän luminen silloin ja oli todella hieno ajella sitä autoa harjoitteluaikaan, mutta sitten sää vaihtui täysin kisaa ennen ja oli ihan sliksikelit. Sanotaan niin, että tämmöinen rohkeus vielä puuttuu, semmoinen varmuus tuohon ajamiseen, koska se on niin suuri ero kumminkin siihen edelliseen autoon, että ihmettelee vasta, niin montako sä ohittaa just sillä hetkellä. Nyt tällä kertaa se meni nopeasti, mutta tavallisesti kestää tuo rengasvaihto, tai on kestänyt minuutti 20 sekuntia, että nyt se oli vain minuutin, ettei me periaatteessa voitettiin aikaa edellisiä rengasvaihtoja, että tämä meni hienosti. Periaatteessa jos tätä nyt spekuloidaan tällä asialla, niin me kyllä hävittäisiin 2 minuuttia, jos me lähdettäisiin talvirenkaalla tai siliksen liikkeelle lähdöstä ja jättäisiin maaliin, että kyllä meidän täytyy vaihtaa ne. 2-vetoisella on pakko vaihtaa ne kesken pätkää, kun on tämmöinen säätilanne. Se auto esimerkiksi, joka siinä ohitti meidät juuri kun lähdettiin liikkeelle, niin voitti meidät 24 sekuntia. Eli niin me ohitettiin hänet 3 kilometriä myöhemmin ja sitten saatiin vähän kaulaa. Silloin huomasin todella ensimmäisen kerran, että voimat ei riitä ilman ohjausteosta ja vääntää. Ja mä olin koko ajan noin sekuntia kilometrin vatasta hitaampi ja samaten Rööli oli siinä keikku nopeampana. Että maaliin päästiin ja oltiin 3. silloin. No Ruotsissa joo, siellä meni
osittain samaan tahtiin. Sen verran tuli ero, että aina kun oli pikataivalla alle 10 kilometriä määttiin pohjat, mutta pitemmällä pätkillä enimmäkseen vääntää sitä rattia vieläkään, vaikka oltiin lumella, mutta se oli silti raskas. Ruotsissa me oltiin muistaakseni kolmas taisi olla taas. Taisi Blomqvist kiilaa siitä väliin. Ja Vatanen voitti. No Portugali, jolla sen verran me tehtiin autoon muutoksia ohjaustehosta ja ne ei saanut valmiiksi silloin. Mutta me laitettiin harvempi välitys tuohon hammastankoon ja sitten iso ratti. Tuumaa isompi halkasijalta ohjauspyörä ja no siitä jaksoikin paremmin vääntää Portugalissa ja Ari keskeytti ulosajoon, ajoi takapyörän johonkin kiveen siinä sormenpätkin alussa, mutta mä olin silti Aria edellä jo asfalttien jälkeen ja sitten me jätin Röölin kanssa kahistelee siitä voitosta ja Röölillä tuli jotain ongelmia, että hän menetti aikaa vähän. Ja se on niitä yksi vaarallisimpia kilpailuja yleensäkin just katsojien takia ja sitten tänne siirtymien liikenteen takia, että siellä todella paikalliset kyllä ne ajaa joka mies rallia samaan aikaan kuin mekin ja se on hurjaa menoa välillä. No siellä oli kaikkea, niin kuin Portugali hyvin sopiikin, niin kivittihän ne meiltä yhden tuulilasin ja hammastanko meni poikki onneksi pätkän jälkeen, että tultiin T-risteyksen asfaltille, niin ratti pyöri tyhjää. Täys hullu ihmisiä tuo pitkin, joka kivittää autoa. Meillekin tuli kauhea kivi tuulilasi tuo justi ton viimeisen pätkän jälkeen. Toivottavasti ei ikinä tarvi enää tulla tämmöiseen kilpailuun. Nyt tieto aivan surkeassa kunnossa ja ihmiset on täysin hulluja. Safariralliin me lähdettiin ja se oli todella, mä muistan silloin vielä Pösö lähti tekemään testiä safariin varten Afrikkaan Arin kanssa ja ei ne kai puoli päivää niin pääsi ajan se autopalo kokonaan, että sinne lähdettiin todella huonosti valmistautuneena, sanotaanko silleen, että testit oli ollut minimaaliset ja kyllä safari lähinnä sen nelivetoisuuden takia niin tommoselle Pösöllekin sopi hyvin, mutta se kun auto on tehty niin muovista, tää kori silloin ja se ei ollut mitenkään pölytiivis eikä muuten, niin se oli suuri ongelma, ja silloin oli kuiva safari vielä pölyä, meni niin kaikki paikat täysin, että se rikkoi jo hihnoja ja vehkeitä. Mutta kyllä mä tykkään, safari on todella upea kisa, se on sen verran pitkä kisa ja siellä ei tarvi ajaa niin kuin sanotaan Jyväskylässä ajetaan 110%, niin siellä saa ajaa 70% vauhtia. Onhan siellä ne omat vaaransa sielläkin, että ne ei ole suljettuja teitä ja ne eläimet, mutta jotenkin se on kyllä upea kisa. Meillä oli muistaakseni 6 tuntia yhteensä, tehtiin remonttia, vaihdettiin jakopäähihnoja ja öljypumpuhihnoja. 100 kilometrin välein voi sanoa ja turpoletkut irtoili ja meillä oli todella paljon murheita, mutta me päästiin rämpiin sieltä maaliin kumminkin ja me oltiin 7 silloin. Tämä on meille ihan täysin koettaa testi, että miten auto pelaa. Nyt me ollaan ensimmäisen kerran myös ulkona Torinosta. Me ajetaan täällä vaan, että ohjattavuutta on autolla, koska meillä on lievää aliohjautuvaa tuossa autossa, me halutaan se pois. Ja Korsikahan on ollut monena vuonna murheiden kilpailu ja siellä on ne onnettomuudet kaikki
tapahtunut. Ja meillähän oli siinä vuonna, en päästy parikymmentä kilometriä ensimmäistä pikataivalta, niin hävisi sähköt autosta ja sitä ei pysty siellä paikan päällä korjaa, vaikka siihen aikaan sai huolto tulla vielä helikopterilla ja mekaanikot tuli paikalle, mutta oli semmoisessa kotelossa liitin irti, että sitä ei niin nopeasti löytänyt. Me jouduttiin keskeyttää heti. Se oli ihan tunti sen jälkeen, kun me jouduttiin keskeyttää, tämä Pettekä onnettomuus ollut. Se oli kyllä rumannakosta jälkeen, kun mäkin sen auton näin sen jälkeen, niin ei sitä ollut mitään jäljellä. Oli heti pätkän alussa, että siinä on käynyt niin, että meillä oli erittäin kovaseoksia renkaita, jotka on ensimmäinen 2-3 kilometriä on ajettava vähän varovaisemmin, koska ne on kylmät. Että se auto on erittäin hermostunut. Ja se oli sitten paikka, johon mennään viitosvaihteella sisään, tullaan 4. Niin se on vaan kerta kaikkiaan, kun ei mitään mustaa jälkeen, jarrutusjälkeen näe, että se on kerta kaikkiaan se on hyppänyt tieltä pois ja pysähtynyt 30 metrin matkalla. Tai siinä oli kivikkoa ja puustoa, että se tuppasi 30 metrin matkalla niin 140-160 kilometrin nopeudesta. Että se oli todella kova mälli ja tapahtui erittäin nopeasti. Tämä G-voima on ollut varmaan niin kovat. Plus sitten, että se sattui niin huono tuuri, että se auto meni kuljettajan puoli edellä puuhun. Mä en tiedä, menikö se vasen puoli tai millainen se meni puusta, koska mä en ole nyt paikkaa, mutta se, että puu tuli suoraan tohon ja suojakari meni tähän, että siinä on niin kuin myös huonoa tuuria. Kreikan kisa alkoikin meillä hyvin, että me ensimmäisestä pikataipaleesta saakka johdettiin ja loppuun asti, että voitettiin koko kilpailu. Joo, siellä tuli 7 vuotta vietettyä ja varmaan tulee vieläkin joskus ehkä tulevaisuudessa vietettyä juhannus Uudessa-Seelannissa. Ja sen takia sinne mielellään lähti, koska se on todella upea kilpailu. Uudessa-Seelannissahan se tahti säilyi oikeastaan samana, että kyllä mä muistelin, että me alusta saakka johdettiin sitäkin ja voitettiin. Ja silloin meillä oli Arin kanssa kyllä kova taistelu, koska siinä alkuvuosi oli Ari ollut epäonne ja kyllä hän niin kuin vähän ajatteli, että hänenkin pitäisi voittaa jotain. Ja nähtiin todella kovaa ja viimeiseen asti, että siinä ei... Se mä muistan, että se oli yksi niitä kisoja, missä taisteltiin loppuun asti ja kyllä me Ari päästiin siellä voittaa, että Ari tuli toiseksi. Argentiinahan oli niin kuin meikäläisellä semmoinen homma, että se ei ollut sopimuksessa ollenkaan, mutta siinä vähän talli painosti, että kun MM-pisteissä mä olin johdossa ja kaikkea muuta, että sinne pitäisi lähteä. Niinhän sinne mentiin ja siitä kisasta niin siitä ei muuta ole mielessä kuin se Arin onnettomuus. Sehän oli
sehän oli raju paukku silloin ja oliko se nyt toisella pikataipaleella heti ja sen jälkeen se vähän se lössähti se fiilinki koko kisaa, koska siellä ei ollut ihan täyttä karttia mukana, että Blomqvist oli siinä toisena ajeli sitten kun Ari keskeytti ja eikä sanotaanko silleen, että ei ollut mitään kiirettä Blomqvistin kanssa, että me saatiin niinku körötellä aika rauhassa loppuun. On kulunut jo 14 vuotta ja nyt sitten on lähtölavalla. Tiimillähän oli paineita Jyväskylään nähden muutenkin, koska tiimille riitti 4. sija varmistaakseen Peugeotille merkkimestaruuden ja Patasen tilallehan palkattiin Kalle Grundeli ajamaan toista autoa ja asetelmathan oli silleen, että Grundelin piti varmistella tiimille 4. sija ja mä sain ajaa miten mua niinku huvittaa, että vaikka riskin päälle ja mä tietysti lähtisin voittoon ja varmistusta omaan maailmanmestaruuteen ja se mitä tapahtui siellä Jyväskylässä sitten, niin ensimmäisellä pätkällä Grundella jo ulos ja siinähän nämä muutkin mestarit sähelteli. Siellä oli Toivosta ja Mikkolaa et siinä oli vähän kuumana kävi yksi on toinen kisan alussa ja mehän lähdettiin sorvaa sitten, mutta siinä oli hyvä fiilis päällä ja kumminkin johdettiin muistaakseni aika lailla alusta lähtien sitä kisaa ja eikä mä sitten periksi antanut loppua kohden, kun mä ajattelin, että eikä tätä ojien välissä pysy ja koetaan voittaa ja saada nämä kaikki mestaruudet niin kuin purkkiin laakista. Onko se tää mut edellinen pätkä? Vasurissa. Se viime vuonna se Halkopinon kaaro, niin se sama pätkä. Salonen, perkele, sit aletaan hyppiä taas. Mä oon ihan valmis, nyt mä oon oppinut ojanta, niin nyt Kalevi saa tuhoa mitä vaan, niin aina saat turkkiin. Lykkä tilly. Mennään. Kyllähän se, sanotaan suomalaisille kuljettajille, niin kyllähän se Jyväskylän voitto varmaan yksi niistä tärkeimmistä on. Ja mulle Jyväskylän voitto on ollut, niin kyllähän se oli tosi upea fiilinki voittaa Jyväskylä. Tosi se pikkasen se siinä humuun, kun siellä maailmanmestaruuskin tuli, niin se Jyväskylän voitto vähän niin kuin sinne tallaantui alle, mutta niin kyllä se fiilis, mikä oli sen Jyväskylän jälkeen, niin ei semmoista varmaan monta kertaa elämässä tukko on voittanut maailmanmestaruuden ja Jyväskylän ja kaikki on niinku kunnossa. Täällä sisällä ja etutilassa sitten on mittaristoa kuin konsanaan. Joo, me lähdettiin ajaa sitten Sanremoon ja tietysti se rupesi olla aika väsynytkin. Siinä Jyväskylän jälkeen ei ollut aikaa mitään olla kotona eikä lomaa pitää, koska ne on niin lähekkäin ne kilpailut. Ja siinä autossa sitäkään ei keritty laittaa vielä. Sitähän oli leveämpi raideväli mitä aikaisemmassa autossa. Se ei oikein osunut kuvioihin. Ja Sanremoon me yritettiin mennä, mutta ei me sieltä saatu semmoista fiilistä ja rytmiä sillä autolla. Et Rööli pääsi voittaa silloin ja mä valitin sitä auton ajo-ominaisuuksia ja tottihan määrässä, että kisan jälkeen jää muutama mekaanikko ja kuljettaja sinne ja Pariisista lähdetään heti kapealla raidevälillä rakennettu Evoluutio-auto ja testataan mikä on ero ja siellä me huomattiin, että se oli paljon nopeampi se kapeampi raideväli ja palattiin takaisin tähän kapeeseen raideväliin Sanremoon jälkeen. S4 oli paljon myöhässä ja mä olin jo kerran suutuspäissäni lähdin Lanssialta pois ja menin Peugeolle ja tulin takas Lanssialle ja sitten saatiin lisää vauhtia siihen koko systeemiin ja me tuotiin Lappiin se auto ensimmäiseen talvitestiin ja se oli hurjaa, se oli kun sanotaan näin, että se oli kun taistelukoneella olisi menty siellä, että tulta tuli joka päästä ja auto vei miestä siinä vaiheessa, oli erittäin huono ajaa, koska siellä oli lukot ja meillä ei ole kerta kaikkiaan kokemusta.
meillä alkoi erittäin hyvin, vaikka auto ei ollut missään vaiheessa valmis vielä, että se oli erittäin paha ajaa tai vaikea ajaa. No, mulla on siis ihan hyvä muisto, että mä lähdin ensimmäisestä pätkästä lähtien, pääsin johtoon ja pidin sen sinne viimeiseen aamuun, jolloin mä vedin pihalle. Oltiin hirveässä lumisateessa, Kankkusen Juhahan mut hinas sieltä ylös. Ja mun mielestä mikä oli upeinta, niin Henrihan kuittasi sitten homman ja mä olin toinen ja silloin oli pösöt jo mukana. Se oli vähän epäonninen kilpailu ainakin meikäläiselle, koska mä kokeilin autoa ennen kisaa testipätkällä ja mä en ollut tyytyväinen siihen koneeseen. Ja mun mielestä sieltä tuli ylimääräisiä resonanssia, mutta nämä moottori-insinöörit tutkijat sanoivat, että ei siellä mitään ole. Ja mä kysyin, että onko varakonetta, niin ne sanoivat, että on, mutta ei varmasti koneessa ole mitään. Eihän me päästy montaakaan pätkää, niin sieltä meni laakerit, että siellä oli ollut kampiaksessa sen verran heittoa, että se siellä jyräsi ja me jouduttiin keskeyttää sitten heti ensimmäisenä päivänä. Kuinka tärkeä tuollainen maailmanmestaruus on ammattikuljettajalle? Kyllä se tärkeä on tietysti, kun tuossa 10 vuotta on veivannut ja eihän tuo kalustokaan meikäläisellä ollut silloin, ei ollut niin kuin voittaja-auto alla ja sitten kun voittaja-auton sai alle, niin kyllä se silloin tuli tärkeäksi että pärjää, koska siinä se ruvetaan sitten punnitsemaan, että minkälainen on kuski ja aikaisemmin pystyi aina vaan sanoa, että ei ole auto semmoinen, millä voi voittaa. Ja nyt oli pelit alla, niin kyllä se oli tärkeää, että pärjäs. Minkälainen on kelitilanne tuolla ylhäällä, eli minkälainen kilpailu on tulossa eteen? No ja kuulemma lunta on aika tavalla tässä alussa, että katsotaan. Meidän autossa on vielä vähän semmoisen lapsen vikaa asfaltilla, että kyllä kai se silloin parempi on, että olisi lunta. Mutta jos sä sanoin, että täällä on paljon lunta, niin huomenna saattaa olla, että täällä ei ole ollenkaan lunta. Täällä vaihtuu nämä olosuhteet todella nopeasti. Ketä se sitten suosii, jos on lunta? Totta kai suomalaisia. Kauden 1986 avauskilpailu oli perinteinen Monte Carlo ralli. Nyt oli rallin maailmanmestaruussarjassa jännitystä ehkä enemmän kuin koskaan. Huipputallit superautoinen olivat taistelemassa M-pisteistä ja uutena tulokkaana olivat ranskalainen Citroën-talli nelivetoisella BX:llä sekä englantilainen Austin Rover-tehdas Metro 6R4. Heti ensimmäisistä erikoiskokeista lähtien oli selvää, että kamppailu käydään suurien tehdastallien välillä. Lancia oli mukana täysipainoisesti lyömässä kapulaa rattaisiin Peugeotin voittoputkelle. Monakossa mielenkiinto kohdistui myös ensimmäistä kertaa Peugeotilla ajavaan Laukaan Juha Kankkuseen. Täytyy vielä vaan vähän totutella ja no loska on pahaa mulle, kun mä lunta ajaa ja asfalttiin, mutta tuo loskaa vähän tekee sellaisia äkkinäisiä temppuja, niin täytyy ajaa varovasti. Timo Salonen aloitti maailmanmestarin elkein ja johti kilpailua, mutta Henri Toivonen roikkui lähes kuivilla asfaltiteillä tiukasti tuntumassa, vaikkakin Lancian huollossa kävivät tunteet kuumina.
mun mielestä pitkät vasemmat, semmosia mitä sä vedät, niin. Ihan kun lähtis lentoon. No, siinä lähti mun mielestä toi Sutimainen lähti etupää. Joo. Eli lentoon. Kun Ranskan merialppeja oli kierrelty 3 päivän ajan, saavuttiin ensimmäistä kertaa tauolle Monte Carloon ja kärjessä oli Timo Salonen. Mutta Henri Toivonen näytti taistelijalahjansa ja lähti muiden nukkuessa harjoittelemaan vielä viimeisen lenkin erikoiskokeita. Tässä vaiheessa oli konerikko jo katkaissut Markku Alenin paukkuvan Lancian matkan. Hannu Mikkola ei ehtinyt kärjen vauhtiin, mutta varmisti tiukasti suomalaisten kolmoisjohtoa. Viimeinen lenkki oli Henri Toivosen näytöstä ja vanhan rataketun vauhtiin eivät muut yltäneet. Monacon rantaboulevardilla juhli Henri Toivonen tämän arvostetun rallin voittoa ja teki saman kuin isä Pauli tasan 20 vuotta aikaisemmin. Juhlaa riitti myös muilla, sillä suomalaisten kolmoisvoitto oli tosiasia. Seuraava maailmanmestaruusosakilpailu ajettiin puhtaasti lumella, maisemina Keski-Ruotsissa sijaitsevat Värmlannin metsät. Vaikka lumiolosuhteet olivatkin vaikeat, oli mukana muun muassa Austin talli 1 metron voimin. Samoin rohkeasti lähti mukaan Monacon epäonnistumisesta huolimatta Citroën talli 2 autolla. Kilpailu alkoi suomalaisten johdolla. Henri Toivonen takoi pohja-aikoja kuin liukuhihnalta ja johti kilpailua ensimmäisen lenkin ajan, joutuen kuitenkin harmittavasti keskeyttämään. Englantilainen Ford oli saanut RS200-mallin valmiiksi ja toisen ensimmäistä kertaa Ruotsin lumille. I'm not so used to the car yet because I haven't tested so much. I have to be quite careful now and try to be used to the car, but it's not a bad car, but I think we need more power. Toista tehtaan RS200 ajoi moninkertainen Ruotsin voittaja Stig Blomqvist. Kilpailu kierteli 3 päivän ajan lumisissa metsissä ja vauhdista vastasi jälleen kerran Peugeot. Timo Salonen ja Juha Kankkunen kamppailivat tasapäisesti voitosta, mutta laukaalainen näytti, että vasta 1 kilpailun totuttelun jälkeen hän oli valmis taistelemaan maailman mestaruudesta. Ja niin saivat muut väistyä edestä. Salosen keskeytettyä Markku Aleen vielä yritti lyödä kapulaa rattaisiin, mutta vauhti riitti vain kakkostilaan. Ja Karlstadin torilla juhli Juha Kankkunen kauden ensimmäistä voittoa. Portugalin ralli ajettiin kauden 3. MM-osakilpailuna. Kaikki kärkitallit olivat jälleen mukana ja suomalaisosanotto lähes täydellinen. Kilpailun ensimmäiset erikoiskokeet ajettiin Sintran metsissä ja yleisö oli paikalla jälleen satoja tuhansia. Dramatiikka alkoi heti ensimmäisellä erikoiskokeella, kun englantilainen TV-kuvaaja joutui Timo Salosen auton töytäisemäksi. Tilanne jatkui hetkeä myöhemmin, kun portugalilaisen Joaquim Santosin ajama Ford RS200 ampautui yleisön joukkoon, johtaen tuhoisaan 4 ihmishenkeä vaatineeseen onnettomuuteen. Tämän ikävän tapahtuman jälkeen kaikki huipputallit ja kuljettajat tekivät historiallisen päätöksen ja vetäytyivät kisasta. Jo ennen kilpailua arvostelivat kuljettajat katsovista aiheutuvaa vaaraa. Mutta täällä on kyllä pahin yleisö, mitä koko meidän MM-sarjassa on. Toivotaan, että ne vähän eka kierroksen jälkeen, kun ajetaan ne eka pätkän, ne tajuu vähän kuinka kovaa täällä tullaan, niin menee vähän sivuun. Kyllähän jokaisen ajoon vaikuttaa ja aivan varmasti. Varsinkin tuossa alussa, kun se on ihan mieletöntä. Ei nyt kukaan ihan viitti täysillä ajaa ihmisten sekaan. No mulla on varmaan sen verran käynyt tässä arpatuuri, että mulla on numero 8, eli se on 7 autoa kuin auraa edellä, että ehkä siellä on niin paljon nämä porukkaat vielä kun mä tuun. Pelkää vähän lähteä ensimmäisenä autona vielä ajaa, koska Arihan jo viime vuonna ensimmäisenä autona ja sanoi, että oli hirveän vaikea ajaa. Ja, koska ne on tiellä ja ei sitä oikein luontoakaan ole ajaa niiden päälle. Mutta kyllä ne niin hulluja täällä on, että ei ne mihinkään väisty meinaa. Portugalin ikävien tapahtumien jälkeen siirryttiin Itä-Afrikkaan. Safariralli on aina kiehtova, vaikka kaikki huippunimet eivät lähtölavalla olleetkaan. Nyt oli takavetoinen Toyotakin vahvoilla, varsinkin kun kisaan oli ilmoitettu 3 tehtaan autoa. Kilpailun pituushan on reilut 4000 kilometriä ja se aiheuttaa päänvaivaa kaikille. Autot ratkeilevat lähes käsiin. Juha aloitti kisan hyvin, mutta sitten tekniikkamurheet ja muutama tunti ylimääräistä huoltoaikaa verottivat sijoitusta. Markku Aleen taisteli läpi sateisten osuuksien ja käytti myös luvattoman paljon aikaa huolloissa. Toyota sitä vastoin oli vakuuttava. Kuukausien testit Afrikan savanneilla eivät olleet menneet hukkaan. Ja vanha konkari Björn Valdegård korjasi lähes puolen tunnin erolla voiton. Kakkoseksi ajoi Ruotsin Lars-Erik Torp myös Toyotalla. Parhaasta suomalaispanoksesta vastasi Markku Aleen 3. tilallaan. Juha Kankkunenkin raivasi tiensä 6. ja sai arvokkaita MM-pisteitä.
Keniasta maailmanmestaruussirkus siirtyi puhtaasti asfaltilla ajettavaan kisaan ja Ranskalle kuuluvalle Korsikan saarelle. Suomalaiset olivat jälleen joukolla paikalla. Henri Toivonen oli elementissään ja takoi pohjia toinen toisensa perään johtain kilpailua ylivoimaisesti. Timo Salonen oli myös hyvässä vedossa. Markku Aleen sitä vastoin ei saanut vielä toivottua ajovirettä päälle. Oliko se 7 pätkä sitten, niin me saatiin Aleeni kiittää ja kapea tie ja Markku antoi tilaa ihan hyvin. Ja mä lähdin ulkokurvin kautta ohi, mutta se oli sen verran hiekkaa, että siitä me lähdettiin ja me oltiin itse seljellään siellä kanjonin pohjalla. Eli se oli tuossa ohitustilanteessa, niin mä en sitä oikein huomioinut, että siellä voi olla hiekkaa, kun jouduttiin vähän tien reunasta menee ja siitä me lähdettiin. Meidän kisa loppui siihen. Korsikan rallihan on tunnettu siitä, että erikoiskoekilometrejä ajetaan enemmän kuin missään muussa MM-rallissa. Niinpä kuskeilta vaadittiin kovaa kuntoa. Peugeot ja Lancia olivat ainoat varteenotettavat voittajaehdokkaat. Olihan kummallakin tallilla suomalaisten lisäksi kovat Keski-Euroopan asfalttispesialistit vahvistuksena. Englantilaiselle Austin Metro-tehtaalle oli alkukausi ollut pelkkää epäonnea. Turboton V6-moottori oli vielä aivan liian tehoton. Ensimmäisen päivän päätteeksi saavuttiin Henkan johdolla yötauolle Bastiaan. Seuraavana kilpailupäivänä koki rallimaailma yhden kovimmista menetyksistään. Pienestä sateisesta Korten kylästä kantautui järkyttävä uutinen. Henri Toivonen ja kartanlukija Sergio Cresto olivat menehtyneet rajussa ulosajossa. Onnettomuudesta ja sen syistä ollaan oltu montaa mieltä. Tässä Henrin tunnelmat hetkeä ennen ulosajoa. On todella älytön kilpailu siis. Me ollaan nyt taittu yli 4 tuntia pikataipaleita, eli Jyväskylän suureut periaatteessa tänään. Tämmöisen modernilla autolla, niin mun mielestä ei tämmöistä kilpailua voi ajaa. Tää käy kunnon päälle, eikä riitä aivot tähän touhuun. Valitettavasta onnettomuudesta huolimatta kilpailua päätettiin jatkaa ja Bruno Sabin sai helpon uransa ensimmäisen MM-voiton. Heti Korsikan traagisen onnettomuuden jälkeen alkoi rallimaailmassa kova uudelleenjärjestely. Helmat kiellettiin välittömästi ja samalla tuli myös koko autourheilun tulevaisuutta koskettava tieto. B-ryhmän ralliautot kiellettäisiin vuoden 1987 alusta lähtien. Olivatko B-ryhmäläiset sitten vaarallisia? Voihan sanoa, että A-ryhmäkin on vaarallinen. Kaikkihan yleensä kun puhutaan moottoruudesta on vähän vaarallista, mutta kyllä mä pidän näin, että joku Jyväskylä, Uusi-Seelanti, Amerikka, niin B-ryhmällä oli upeata ajaa, mutta niin kuin Korsika tai Sanremun asfaltit, niin on ne niin kuin, kyllä ne meni vähän meidän yli. Että siinä vähän niin kuin vei automiestä. Mun mielestä ne autot, mitä me ehdittiin käyttää, ei ollut ainakaan vielä millään lailla poikkeuksellisen vaarallisia. Mä luulisin, että jos kehitys olisi saanut jatkuu ja seuraava sukupolvi niitä autoja olisi tullut, niin ne olisi ollut todella vaarallisia jo sitten. No ehkä niissä oli vaarallisia puolia. Olihan ne materiaalit, mitä käytettiin ovissa ja näin, niin kyllähän sieltä helposti jotain läpi tuli helpommin kuin pellistä, mutta oli niissä hyviäkin puolia turvallisuusasioissa. Esimerkiksi jarrut, kaikki tosi toimintavarmoja ja muutenkin niiden ajo-ominaisuudet oli kyllä huippuluokkaa. Kreikan Akropolis-ralli on kuuluisa huonoista teistään, eikä tämäkään vuosi tehnyt poikkeusta. Heti ensimmäisellä erikoiskokeella joutuivat innokkaimmat keskeyttämään osien repeillessä alta. Mutta vaikka tiet ovatkin huonoja, löytyy myös paikkoja, jossa mennään vähintäänkin suurajojen kaltaisia teitä ja suurajovauhtia. Juha Kankkunen oli ensimmäistä kertaa Kreikassa, mutta sitä ei vauhdista ainakaan huomannut. Alussa kisa oli tasaista Lancian ja Peugeotin välillä, sillä Fordin uusi auto ei kestänyt rytkytyksiä ja edessä oli sekä Stikulle että Kalle Grundelille keskeytys. Uusi nimi nousi tässä vaiheessa esiin, kun Italian Massimo Biassion piiskasi Lanciansa kärjen tuntumassa. Edellisvuoden voittajalle Timo Saloselle ei tämä kisa ollut suotuisa, ja edessä oli keskeytys pyörän ripustusten pettäessä. Juha Kankkunen ja Markku Ale jäivätkin keskenään taistelemaan voitosta,
Tästä kaksikosta oli tulossa myös varteenotettavimmat mestaruuden tavoittelijat. Kankkunen kärsi vaikeuksista, ohjaustehostimen puuttuminen viimeisellä osuudella pisti miettelijäksi. No oli 3 pätkän rypäille. Ensimmäisen pelasi hyvin, mutta sitten meni ohjaustehosti ja rikki ja syttyi palaan tuosta takaa, niin ruiskas öljyt tonne. Ja siinä meni vähän aikaa, sitten pitää 3 pätkää vielä tehostinta, niin rupesi niinku kädet ja voimat loppuu aivan täysin. Oho, on muuten ihan rakko. No ei tän enempää voi olla ja tärisee, että siis voimat on niinku suurin piirtein mennyt kaikki. Markku käytti Juhan hädänalaista tilaa hyväkseen ja rynni yhä lähemmäksi johtopaikkaa, kunnes vain muutamaa erikoiskoetta ennen maalia joutui keskeyttämään moottori rikkoon. Ja niin ajoi Kankkunen jo toisen kerran tällä kaudella voittoon. MM-ruletti siirtyi kaukaiseen Uuteen-Seelantiin. Suomalaisista paikalla olivat edellisvuoden voittaja Timo Salonen, Markku Alén sekä Juha Kankkunen. Suomen kaltaisilla sorateilla oli jälleen Kankkunen elementissään ja voitti kisan minuutilla 40 sekunnilla. Markku Alén turvasi kakkostilallaan myös sen, että taistelu MM-tittelistä jatkui entistä rajumpana. Timo Saloselle ei tämänvuotinen kisa ollut suotuisa ja hänen oli tyytyminen 5. tilaan, mutta annetaanpa isäntämme itse kertoa kommelluksista. Joo, sit lähdettiin taas juhannusta viettää Uuteen-Seelantiin autorattiin. Mitä sitä muutakaan juhannuksena tekisi sitten. Ja murheet jatku sielläkin. Kisahan oli ihan, oliko 4-5 pikataivalta ajettu ja lähtenyt käyntiin ihan ok. Niin ajettiin 1 pikataivalta lenkkinä, että pätkälle mentiin ja tultiin pois samaa tietä. Niin me oltiin pätkät tulossa pois, niin yksi semmonen japanilainen pari tulla törhelsi täysillä, ne oli myöhässä ja meidän autoa päin ja me lennettiin yhden asuntovaunun kupeeseen vielä, että meillä lähti takapyörät pois ja auto oli sen näköinen, mä ajattelin, että tähän me jäätiin. Mutta siinä sitten huolto oli lähellä ja sai sen auton sen verran kuntoon, että me oltiin se justiin 28 minuuttia myöhässä seuraavalla aikataulutusasemalla, kun puoli tuntia oli se maksimiaika. Ja me ajettiin sen kilpailun maaliin, mä en muista edes mikä me oltiin, mutta maaliin tultiin mutta ei sieltä sijoitus tullut, koska me menettiin niin paljon aikaa, puoli tuntia AT:tä ja kaikkea muuta vastaavaa. Kotoiseen Jyväskylän suurajoihin valmistautuivat kaikki huolella. Italialainen Lancia-talli Markku Alénin johdolla testasi autojaan Karkkilan tutuksi tulleella mökkitiellä. Tätä ennen oli mies ehtinyt hakea Argentiinan rallista kakkostilan ja 15 MM-pistettä. Elokuun viimeisellä viikolla oli kaikki sitten valmista. Suomen suurin moottoriurheilutapahtuma sai alkaa. Ensimmäistä kertaa vuonna 1986 ajettiin vain päiväsaikaan, ja tämähän tietysti lisäsi vielä entisestäänkin vauhtia. Ensimmäisellä lenkillä aloitti Markku Alén jo tuttuun tyyliin vauhdikkaimmin, pohjat joka pätkälle, ja mies johti kisaa Tampereen tauolle saavuttaessa. Timo Salonen ei voinut olla panokseensa tyytyväinen, taktiikka seuraavalle päivälle oli selvä. No kyllä jotain täytyy tehdä, tai lähteä himaa täältä. Kotiin ei Timo kuitenkaan lähtenyt ja seuraavana päivänä tahti parani, mutta kova oli myös Markku Alénin vauhti muun muassa tällä Valkeakosken asfalttierikoiskokeella. Fordin talli ei kisaan lähtenyt, mutta oli lainannut kuskinsa ulos, eli Stikun Peugeotille ja Kalle Grundelin Lancialle. Molemmat olivat pelissä vain hakemassa talleille merkkimestaruuspisteitä. Siitä huolimatta Stiku innostui sen verran, että ehti kaataa jopa autonsa. Timo Salonen, Juha Kankkunen ja Markku Alén. Siinä oli koko ajan 3 kärki. Takana tulevilla ei ollut paljonkaan sanottavaa. Ehkä positiivisimpana yllättäjänä voitiin pitää Harri Toivosta, joka tehtaan rakentamalla metrolla taisteli samanlaisella autolla ajavan Per Eklundin kanssa sijasta 7. Viimeisenä päivänä alkoivat sitten ratkaisut. Markku paukautti ulos ja peli oli sillä selvä. Peugeot-kaksikko siirtyi kärkeen Timo Salosen johdolla. Juha Kankkunen oli kotimaisemissaan kuitenkin elementissään ja lähestyi koko ajan. Kun viimeinenkin erikoiskoe oli takana, oli Juha vaivaisen 24 sekunnin päässä Timosta, mutta sekin riitti, ja hämeenlinnalainen otti toisen perättäisen suurajovoiton. Markku taisteli maaliin asti ja piti edelleen kynsin ja hampain kiinni maailmanmestaruudesta, joka oli nyt 2 kauppaa. Tuo kamppailu loppui aamulla, kun tuo Alén rupesi rypöön, niin
silloin me ruvettiin ajaa terveisiä vaan Kankkusen kanssa. Päällikkö sanoi, että järjestys ei saa muuttua ja se on sillä selvä. Kausi kääntyi lopuilleen ja nyt siirryttiin Italian Rivieralle ja Sanremoon. Peugeot tehdas haki tiiviisti kalliita merkkimestaruuspisteitä ja oli ilmoittanut kisaan peräti 4 autoa, ja mikä miellyttävintä, 5. autoa tosin nolla-autona ajoi reilun vuoden poissaolon jälkeen Ari Vatanen. Ensimmäinen lenkki ajettiin kokonaan asfaltilla ja jääkaappikauppias Andrea Zanussi hallitsi kilpailua, Bruno Sabin ja Biassionin seuratessa. Markku Alén ahnehti heti alussa ja koki rengasrikki. Seuraavana päivänä siirtyi kilpailu Toskaanaan ja sorapätkille. Nyt oli Etelä-Euroopan miehet ihmeissään ja suomalaiset alkoivat parannella asemiaan. Pölyä riitti, mutta tiet olivat ihmeen hyvässä kunnossa ja sehän suomalaisille sopi. Ari Vatanen jopa innostui niin paljon, että kaatoi nolla-auton, mutta matka jatkui ja mies nautti menosta. Pisan tauon kautta siirtyivät kilpailijat takaisin Sanremoon ja edessä oli vielä yksi lenkki puhtaasti asfaltilla. Tässä vaiheessa teki FISA hurjan päätöksen ja diskasi kaikki Peugeotit kisasta ulos, syynä laittomien helmojen käyttö. Näin sai Lancia-talli juhlia kärkipaikalla. Biasio johti kilpailua ja Italian mestaruutta tavoitteleva Dario Cerrato taisteli Markun kanssa kakkospaikasta, kunnes viimeisellä erikoiskokeella tallipäällikkö teki ratkaisevan liikkeen ja niin pysähtyi Biasion yli minuutiksi odottelemaan Cerratoa ja Alenia. Näin Markku sai voiton ja Cerrato Italian mestaruutensa sijoittumalla kakkoseksi. Tämän kilpailun diskauksia puitiin vielä oikeusistuimissakin ja loppujen lopuksi Sanremossa ei vuonna 1986 kukaan saanut MM-pisteitä. Näin menetti Markku ratkaisevat 20 pistettä, jotka olisivat olleet avuksi MM-taistossa. Kauden viimeistä edellinen osakilpailu ajettiin Englannin sumuisissa ja sateisissa metsissä. Alénin ja Kankkusen kaksinkamppailu jatkui. Peugeot oli jälleen mukana vahvalla panoksella. Nyt oli vahvistukseksi hankittu Mikko Sundström, joka on koko kauden kiertänyt Englannin mestaruussarjaa maahantuojan Peugeotilla. Kilpailu alkaa tasaisissa merkeissä. Kaikki suomalaiset ovat vain muutamien sekuntien sisällä toisistaan. Toni Pond Metrolla on esiintynyt viimeistä kertaa tällä autolla MM-ympyröissä ja vauhti kotikulmilla on kovaa. Hän kiilaa itsensä parhaimmillaan jopa kolmanneksi. Puistopätkiähän tässä kisassa kierrellään kyllästymiseen saakka ja kapeat asfalttitiet ovat liukkaita. Se näkyy myös ajolinjoissa. Hurjimmista linjoista vastasi englantilainen Louis Aiken Walker, joka perinteisellä Sutton Parkin pätkällä liukuu ensiapuryhmän päälle. Onneksi uhkaavasta tilanteesta kaikki selviävät pelkällä säikähdyksellä ja englantilaistyttö jatkaa Nissanillaan matkaa. Kärkipaikka vaihtuu tiuhaan tahtiin, jopa Mikko Sundströmkin käväisee johdossa ja Edinburghin tauolle tultaessa kärjessä taivaltaa Mikael Eriksson. Mutta takaa tulevat Salonen, Alén ja Kankkunen ovat vain parin sekunnin päässä. Kilpailu on kovaa. Alén ja Kankkunen taistelevat nyt tosissaan maailmanmestaruudesta. Kankkusen osalta kiri päättyy kuitenkin loppuosuudella, kun auto kiepsahtaa nurin ja aikaa palaa. Timo Salonen karkaa muilta ja menee kohti erraaseen voittoa. Erikssonin hieno kisa päättyy vain 2 erikoiskoetta ennen maalia konerikkoon. Markku Alén alkaa varmistella kakkostilaa. Mikko Sundström on kolmantena aina viimeiselle erikoiskokeelle saakka, kunnes jostain käsittämättömästä syystä menettää sen verran aikaa, että Kankkunen saa 3. tilan ja hiukan lisää kallisarvoisia MM-pisteitä. Jokainen päätelköön itse, pitikö tallin ilmoittama rengasrikko Mikon osalta paikkansa. Oli miten oli. Tunnelmat ovat korkealla kilpailun keskuskaupungissa Baatissa, kun Timo Salonen ajaa voittajana maaliin ja takana tulevat suomalaiset turvaavat historian ensimmäisen neloisvoiton. Kyllähän tämä ei voi sanoa aika huonosti meni kun voitti, mutta tämä oli upea kilpailu. Ja se oli mielenkiintoinen sikäli, että ei mikään selvinnyt niin kuin tuossa viimeisellä pätkällä. Että alusta loppuun joutui taistelemaan ja ajaa. Kauden päätöskilpailu oli Amerikan maaperällä ajettu Olympus-ralli. Suomalaisista olivat mukana vain Markku Alén ja Juha Kankkunen. Kovavauhtisessa kisassa Alén vei voiton, mutta Juha Kankkunen varmisti maailmanmestaruuden kakkostilallaan. Kylmän koleaan Amerikkaan päättyi MM-ralli vuosi 1986. Sinne päättyi myös yksi ajanjakso ralliautoilun kovassa maailmassa. Minkälainen kokonaisuudessaan oli B-ryhmän aikakausi? Se oli semmoinen varmaan, mitä tuskin enää tulee ainakaan meikäläiselle eteen. Ja kyllä sen tästä koko elämästäkin voi sanoa ja tästä autourheiluajasta, niin kyllä se oli upein 2-vuotinen, mitä on ollut. Silloinhan me nähtiin, mitä niin kuin suomalainen yleensä
rallikuljettajan maine on ja mitä pystyttiin hallitsemaan ne 500 hevosemaiset autot, mutta olihan ne hienoja kilpailu joku Jyväskylä, viimeinen kilpailu Juhan kanssa, kun ajettiin Amerikassa todella mies miestä vastaan, niin ne kun onnistuu, niin ne on upeita, mutta olihan niissä myös monen riski. Voi ainakin lapsenlapsille kertoa, että on sekin kokenut, että ajellut niillä B-ryhmän autoilla. En mä sitten tiedä, ei se mitään niin ihmeellistä ole, kun siellä sisällä on ollut. Mehän saavutimme sinä aikana 9 maailmanmestaruusmitalia, 3 meidän ralliautoilumme maailman mestaruuksista mahtuu tälle ajalle kokonaisuudessaan värikästä ja hienoa aikaa. B-ryhmän autot eivät eikä superautot aivan täysin poistuneet kuitenkaan moottoriurheilun maailmasta ja niille on löydetty yksi käyttökelpoinen kohde. Kyllä nämä autot elävät edelleenkin rallycrossissa, joka on nopeuslaji. Audi Sport Quattrot, Lancia Delta S4, Peugeot 205 Turbo 16, Metron 6R4 ja Fordin RS200 ovat kaikki löytäneet tiensä rallycrossiin. Tehot ovat jopa nousseet siitä. Metrossa, joka aikoinaan ajoi ilman turboja, on nyt Willy Golopilla jo 2 turboa. Peugeotin teho on noussut runsaasta 500 hevosvoimasta Matti Alamäen tämänhetkiseen 650 hevosvoimaan, kiihtyvyys 0–100 2,5 sekuntia, huimia arvoja, erittäin sopiva kalusto Divisioonaan 2 ja tämänhetkisen EM Rallycrossin näyttämöille. Sinun pitkälle ammattilaisuralle mahtuu varmasti monta mielenkiintoista kokemusta maailman kilparadoilta ja niiden ulkopuoleltakin, mutta kerropa tähän lopuksi joku tarina tältä aikakaudelta. No kyllä niitä tarinoita tietysti, kun tuossa on toistakymmentä vuotta seilannut ympäri maailmaa ja sähälännyt, niin löytyy kaikenlaisia. Tuossa nyt tulee mieleen 85 vuonna Akropolis-rallin harjoitteluissa, niin siellä kun mennään vuodesta teitä ajalla ja yleensä auto ei tule koskaan vastaan, silloin tällöin joku muuli tai aasi tulee ja treenattiin ja tarkistettiin nuottia yhtä pätkää. Se oli muista vielä nyppylä oikein eri tai joku muu vastaava ja mä annoin mennä sitten semmoista reipasta tahtia ja tarkistettiin miten nuotti osuu. Ja tietysti kun me ollaan siellä nyppylän päällä aivan poikittain ja vähän autonlevyinen tie, niin mä katsoin, että tulee auto vastaan. Ja samassahan se rysähti sitten ja sen verran mä kerkisin vilkaiseen vaan, että se on poliisithan se autossa on. Ja oli semmoinen Citroen Ami 6 ja 2 ovea siitä lensi irti ja meidän Pösön takanurkka silitti sen koko kyljen ja me jäätiin nokkapuskaan ja äkkiä ulos autosta kattoon, niin siellähän konstaapeli oli lippa vinossa vielä ratin takana jäykkänä seisoi ja no ei siinä mitään, hän puhui kreikkaa, minä suomeen, niin hyvinhän siinä selviteltiin. Mä sanoin vaan, että no, yleensä on käyttökortti paikallisen maahantulosta, jos tarvitaan jotain apua ja mä koitin selvittää vaan, että ottakaa tänne yhteyttä, kun ne uuden auton teille varmaan ostaa. Ja koitin muutenkin, koska ne tuli keskellä tietä, niin koitin niitä opastaa, miten näytetään tien reunaa, varsinkin vastakarvaa pätkää. Mutta se oli jotenkin hauska tilanne, että kun poliisien kanssa sitten rysäyttää tuo yhteen vielä. Ja niitähän mällejä tuli 85 vuonna, niin melkein joka kisassa jotain pientä hipasuja tuli. Mutta kaikkeahan niitä mahtuu.